Hei ja tervetuloa FX Beginneriin, joka on suurin Forex, osakkeet, binaariset optiot ja kryptovaluuttaresurssikanava aloittelijoille. Tässä videossa opit rekisteröimään IQ-optiotilin oikein, jotta voimme aloittaa kaupankäynnin ja ansaita rahaa verkossa. IQ-optionissa voit käydä kauppaa Forexillä, osakkeilla, krypto, hyödykkeillä ja ETFillä. Vaihe 1. Napsauta kuvauksessa olevaa linkkiä vieraillaksesi virallisella IQ Option-sivustolla. Vaihe 2. Napsauta rekisteröidy painiketta näytön oikeassa yläkulmassa. Vaihe 3. Täytä lomake henkilökohtaisilla tiedoillasi, etunimelläsi, sukunimelläsi, sähköpostiosoitteellasi ja salasanallasi. Vaihe 4. Napsauta avaa tili -painiketta. Vaihe 5. Napsauta aloita kaupankäynti -painiketta. Saat $10,000 kauppaa demotilillä ilmaiseksi. Jotta voit käydä kauppaa oikealla tilillä, sinun on talletettava oikeat varat tilillesi. Linkki IQ Option-sivustolle on alla olevassa videokuvauksessa. Hyvää kaupankäyntiä ja kiitos katsomisesta!